Toimitusjohtaja huijauksiksi kutsutaan tiettyjä laskutuspetoksia. Huijaus etenee usein niin, että työntekijä saa esimerkiksi toimitusjohtajan nimissä käskyn tehdä tilisiirron, maksaa laskuja tai vaikkapa ostaa lahjakortteja yrityslahjaksi. Huijari vaatii normaalien prosessien ohittamista vetoamalla asian kiireellisyyteen. Näitä huijauksia raportoidaan verrattain vähän, mutta yksittäisellä huijauksella saatetaan varastaa satojakin tuhansia euroja. Huijarin siis kannattaa käyttää aikaa ja panostaa taustatyöhön. Paras tapa suojautua on suhtautua sähköpostissa ja viesteissä saapuviin maksupyyntöihin varauksella ja varmistaa epäselvät tapaukset soittamalla laskuttajan alkuperäiseen numeroon. Huijausyrityksestä kannattaa myös tehdä tietoturvaloukkausilmoitus.